Uveksterit taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa me ollaan Sampolla Upoksissa. Vähän lyhyt selitys, sama paikka kuin missä oli se klaassi. Siis siinä on semmonen turvekohta, ei savea ollenkaan. Siis mä hauska, kun edellisellä videolla mä justiinsa puhuin, että ei tätä Sampoa niin kuin saa niin vaan upoksiin, sitten ei osaa tai ei tunne peltoja. Ja mä siinä, no, toi on vaikea niin kuin paikallistaa, mihin kohtaa se aina on. Pitäisi jonkin GPS-merkki, iskä tulee autolla, että saadaan kaksi vedettyä. Koitetaan tuolla seeläisellä vetää, siellä on ketju. Taaksepäin häntä pitää vetää, mutta on vähän hankala, kun ennen se on kunnon runkoa näissä Sampoissa. Mutta kai se tuosta veree tähän ja tästä, mikäli paikka onkaan nimeltänsä. Ja vielä taitaa iskä jopa jo tullakin. Ja se tosiaan flumps vaan uppos, ei yhtään varoittanut. Ei voinut niinku tehdä mitään. Mä kerkäsin sitten pikkasen, kun mä huomasin, että eteenpäin niin enää pääse pöytä pois, äkkiä pakille ja taaksepäin. Näkee, että se pikkasen meni ehkä taakse. Hokkeja ei enää jäänyt täysin sileeksi, koska se hankaloittaa lisää. Ja tuommoisin, että joo, se on siinä, että äkkiä puintikone pois päältä, ettei se hakkaa ja tärvytä sitä syvemmälle, koska tosiaan siinä ei taida savia olla ollenkaan. Se kajaa tuolla tonne liittymään ja mennään nyt ottamaan seeläisestä kärry pois perästä ja valmistaudutaan irrotukseen. Eli katsotaan, jos tää saadaan leikkaamattomana. Mä siinä soitan tai me isken kanssa otetaan puhelu. Mulla on handsfree, niin kuin nyt aina kyllä maataloushommissa tuloa pidettyä, niin saada keskusteltua. Saakohan se, no näin tyhjänä etenkin, niin sen voi kyllä varmasti jättää kärryn siihen. Mulla ei vissiin oo mitään lankkujakaan tähän nyt laittaa, niin jätetään kärry siihen. Ja mikrofoni otti varmaan noin, kun nää kolahteli. Ja siihen tässäkin on vähän pehmiää, mutta täällä on vähän huonoja paikkoja kärrylle tässä. Tällä raivionevalla, tällä kettingillä koitetaan vetää sitten ja tuolta nuo. Tänne voi tähän siksi aikaa jättää. En mä tiedä, tää ei kyllä ole muutenkaan hyvä paikka. Mähän voin tätä vetää kyllä vielä tonnekin. No. Hetkinen, siellä olikin vähän ensinnäkin isompi vaihreija. Pisti vähän vastaan. Se oli hassu, mutta ei siinä mitään. Kuvaako tää tarpeeksi alaha? Tiedän tää nyt ensin pikkasen ehkä kovemmalle, kun näytti, että siinä olikin aika pehmiää. Nää pitää vissiin kummakki olla täällä nää kärryt. Ei siinä muu auta. Ei nauta itkumarkkia, tuolla pitää nostaa ihan ylös, kun vaikka on toi tuolla niinku rajoituksella maksimi nostokorkeus, niin se ei silti nosta sitä niin ylös, että se niinku aukaisee lukon, mutta se kyllä lukitsee. Se kyllä lukitsee, iske tulee siinä. Olisiko se hyvä nyt kauhaa, mutta mitähän sinne kävelee. Se on aina vähän turvallisuusriski tietenkin, mutta näkyy oli vähän pehmiän oloon kohta siinä. Mutta tosiaan niin kuin täältä kun katsoo sitä Sampoa, niin kuinka se näkyy, niin ei se niinku oikein näytä kauhean upoksissa olevalta, mutta kun se on niinku takapää on niinku kovalla. Ja neliveto jos olisi, niin ehkä pääsis pois, mutta ominavuin mä kyllä tuosta tiesin jo, että ei lähde. Toivottavasti tällä lähtee. Tässä on hyvät hokit, hyvät renkaat, nää GR-renkaat ja tuota, niin se ei ole nyt tavaraa. Ja jos me vaan saadaan tuolta mahdollisimman kovalta vedettyä suoraan taaksepäin, niin se siitä lähtee. Pitäisi puimurilla, tosta ei voi
ottaa jatkaa siitä kohtaa enää, että tuota, mutta laitetaan tää tänne. Puolen ykkönen jo valmiiksi päälle ja siellä vissiin meinaa ottaa jo jotain kuvaa. Ja mikäli itsensä pitää ajaa, ei ole. Sampoa ei ole kyllä, kun ehkä kerran maks 2 vedetty. Mulla on nyt kyllä edes hanskoja, kun on ryösteeseen kädessä. Ketju on aika harvoin tosiaan tarvii käyttää. Ensimmäinen upotus tälle syksyä. Toivottavasti kans viimeinen. Mä oon tuohon valoon ottanut jo. Aina kun tuota valoa liikuttaa, niin menee sulaa tuolta. Niin kai sitä tästä vetää, eikö? Saakos? Niin no tämänhän saa sieltä läpi. Ja saako sen niinku noin? Vai? Se vähän menee tosta tolleen. Haittaako? Tuleeko se turhankin likille, mutta mä ajattelin, että saa ainakin vedettyä sen sitten siitä tiukaksi. Ja nostaa sen siitä sinne ja päästään nyt lukko. Lukko siitä, niin ei rasituksen. Mä vedän sen tiukaksi nyt ja tältä puolen muuten näkee, tää puoli on vissiin pahemmin. Tästä niin kuin näkee tosiaan tämän maan koostumuksen, siis ihan tällaista turvetta. On se niinku molemmin puolin. Joo, on se molemmin puolin, mutta täskin vissiin vielä on. Et jos tästä pui, niin se pitää varmaan puida niin kuin tuolta päin, niin kuin, että menee renkaat kauempaa niin kuin tästä. Niin, tai sitten ottaa vaan tuolta, joo. Jättää pyö. Jos tuolta tulo, niin vähän lenkua jättää tähän soljaan. Niin, joo. Ja sitten ottaa vaikka. Joo. Joo, mutta joo, tämä meni tälläkin puolella syvemmättiin näköjään. Joo. Ei tuntunut oikein siltä. Mun mielestä tuntui jopa, että mutta kun tää peltokin vähän kallistaa näin, niin toi puoli olisi niin kuin muka vähän ehkä alempana, mutta en tiedä. Se on muuten pöytääkin vasten tuo. Kumpaanko sä menet? Tai kummalla? Kumman? No meissä vaikka traktoriin, niin ne on puimurissa kaikki mun rompeet. Niin toki traktorista saisi varmaan mielenkiintoisempaa kuvaa siitä itse vetämisestä. Kumpa tietäis, ei saa katsojilta nyt live-tietoa, että kumpaan ne haluaisi nähdä. Kumpaakin nyt ei oikein saa. Dronenkin saisi kyllä ilmaa, mutta pitäisikö mulla olla dronekin ilmaa? On se nyt, joo, mutta kyllä sillä nyt. Mutta niin. Puheluskuva on niin. Niin. Joo, vedän nyt tiukaksi ja se on jo pienimmällä M-puolen vaihteella. Joo, en nyt olettanut. Siellä on nyt harmillisesti siellä on vielä säiliö aika täynnä. Mä siis oletin, että se on vähän joko tonnempana tai että se on menty jo ohi. Mutta mä en niin paljon ehkä olettanut kuitenkaan, että on menty ohi, koska siinä ei ollut oikein niin pehmeetä. Ja tää nyt on aina ollut niinku sillai, mutta mä en tiedä, se meni viime vuonna glassijäljiltä ehkä vielä pehmeämpäksi. Se upposi niinku tosi syvälle ja sitähän vedettiin monella traktorilla. Et tämän mä uskon lähtemään tällä kyllä. Joo. Se on siinä. Siinä ja tuolta. Kai me näytän handsfreeitä, että no mä nyt menen sitten puimuriin ja käynnistetäänkin tää ensin ja no niin, laitanko mä täältä vähän kaasuakin jonkin verran, tietysti että tääkin vetää paremmin, laitanko vai kuinka täysin. Mutta nopeuden mä otan minimille. Varmistan. Niin. Joo. Mulla olisi pakki valmiina päällä ja ei tietysti ole jarrua ja mulla
olisi kaikki valmista. Onko valmis? Lähet. No niin, okei, okay, joo, mäkin olen sitten. Nyt pääs sitten kytkimältä. No niin, sehän lähtee. Vedän vaan, vedän. Okei, okay, joo, no vieläkö mennään? Joo, stop. Joo. Olisiko se ollut siinä? Otetaan jarrulle päälle, ettei se luista sinne takaisin. Yleensä ei tarvii käyttää jarrua tässä liki, kun ollaan, mutta se on aika pieni. Joo, selle. No, sehän oli hyvä, että sä pääsit autolle. Tosiaan meillä olisi ollut vaihtoehto videolle tiedoksi, niin nyykkäri. Ja siinä on vielä levikkeä, että jos ei Valtralle ja se uppoa. Ja me oltiin valmistauduttu, että jos se vähäkään ruopasee ja uppoaa liikaa, niin toppia sitten hakija nyykkäri. Mutta eihän siinä mitään, niin siinä nähdään, niin oli kyllä niinku flumps, niinku näkyy videolta, niin se ei paljon. No, mutta joo, voidaan sammuttaa puhelu, niin. Ja se puoli, mutta kyllä varmaan. Kyllä se varmaan. Joo. No joo, sammutin puhelun ja handsfreen pois sammuksiin, mutta niin kuin siitä nähtiin, niin kyllä se siellä, tässä näki minkä jäljen portaat teki. Portaatkin meni jo jonkin verran maahan, mutta ei ne niin kuin mennyt vinoon, että ei siinä ollut kuinkaan, että tuli sinne vähän aikaa ja vaivaa. Kun drone niin kuin lennättää, tehdään ilmoitus. Ennen se oli toi, mikä sen nimi nyt edes on? Mulla on valmiina välilehti auki, mutta sen paikan nimi on ja osoite vaihtunut. Nyt se on joku Flyx tai joku tommonen. Ja se totta kai dronea ilmaa ja se ei täältä pellolta ihan helposti onnistu, kun sillä pitäisi olla ensinnäkin semmonen lennätysalusta, semmonen taiteltava, se olisi hyvä. Mutta joo. Katon, kun iske tuosta ajaa pois, niin mä pakitan sitten. Ajaksä sen pois, niin katsotaan lähteekö se oikeasti. Joo. Tuo on vähän vääntynyt jossain tää. Ehkä se ketju meni jo täysin lämpsälle ja meni sitten. Joo, no kyllä se varmaan sitten. Ei sinne niinku oo pahastikaan siinä enää. Joo, no mä otan jonkin verran pakkia ja kierrän tuolta vasemmalta. Niin, kierrän sieltä. Kun se on nyt vielä niin täynnä. Niin. Mutta se on toki siinäkin vähän pehmiä, mutta ei nyt noin. Niin. Joo. No mene vähän pois, niin. Katsotaan toimiiko siellä, kun rikkoo tosiaan sulaketta tuo yksi takavalo, jos sitä kääntää. Niin. Toimii vilkku, elikkä Katsotaan, mä katon peilistä, iskä sieltä. Laittavissa isomman vaihteen, laittaa vähän kierroksia ja jarru pois ennen kuin tehdään mitään hassuja. Siitähän se. Eikö mennä jopa suoraan tyhjäämään? Siinä on jotain kuraa tuolla kengän alla. Alkaa olla jo niin sliksi, että pitäisi työkenkiä päivittää. Laittakaa hei työkenkä suosituksia meikäläisellä. Minkälaiset työkengät tää vilkuttaa tuolta, ei vieläkään tullut laittaa tuonne torvelle. Ehkä meen suoraan tyhjää. Mennään tosiaan suoraan tyhjäämään, niin ei tarvi upottaa sitten tätä uurestansa. Niin. Mä tyhjään tuohon pehtooriin, mihinkä on jo kerran tyhjätty, niin Tosiaan iskellä on nykyään tommonen kätti, jos ei kaikilla ole tiedossa. Ei se tainnut oikein monella videolla eikä missään kauheesti siitä mainita, mutta iskä sai jäädä sinne ihmettelemään ja kuvaamaan sitä. Sitä me voinut lisääkin kuvata tälle videolle, mutta poka siinä on semmonen kohta. En tiedä mitä sille tekisi, savia se tarvis. Siihen, pitäisikö sinne tuoda joku kauhallinen maata? Kauhallinen savimaata. Ei sitä niinku oo ihan joka paikassa saatavilla naapurilta pehtoorin lainas. Kiitoksia vaan eilisestä naapureille. Eilen oli meidän niinku paras puintipäivä.
Eli täältä puitiin kaikki suorastaan tähän asti. Tää on ensimmäinen säiliö, mitä mä nyt tänään puin. Niin täältä on puitu eilen joku... ettei kauheasti valehtisi 8 hehtaaria. Ei todellakaan ollut koko aikaa kahdella puimurilla. Toisesta meni se laihonjakaja siinä edellisen videon lopussa. Ja sitten se meni vielä vähän tukkoon tuolla Nevalla, kun puitiin, niin Niskillä meni vissiin vettä ja maata pöydälle. Ja se on vieläkin aika tukosua. Ajattelin, että jos tää saadaan tästä ennen sateita, niin tällä puitoilla. Kärryjä on niin täynnä, että jos kahdella pui, niin ei joka tapauksessa kerkeä ja kuivaajiakin pitäisi hoitaa. Niin. Semmosta. Mutta ei tehdä tästä tämän pidempää videoa, vähän tällainen infoluontoinen ja aina halutaan nähdä niitä upotuksia, niin nyt te saitte sen ja olihan tossa omaa mokaa, mä myönnän. Mun olisi pitänyt muistaa ja hahmottaa paremmin missä se paikka oli. Tosi ääninauhuri muuten nauhoitti, että no, sitten mennään huonommalla äänellä, jos ei muuten. Ja näin, jatketaan ja varotaan nyt sinä kohtaa, iske tuolla ajaa traktoria. Ollille kai tulee ottamaan nämä siihen perään. Ja... niin, toisessa ei vaan tullut laitettua mitään sinne jalan alle, mutta tää on vähän pehmiä, että saisi olla aina raktori tässä. Sen pitää puheittaa nyt vihdoin metsikin tää kuitaa. Tämän pidän ottaa. Paina peukka, jos tykkäsit katsella tällaista videota, näitte. Mä ajattelen, että en tosiaankaan tahallaan upoteta, että ihan oli oma vahinko. Kommentoi tosiaan työkinkäsuosituksia. Se olisi moikka moi, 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 piu, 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 piu. Moro!